Matkapuhelimet jo pilas maailman yleistyessään 1990-luvun lopulla. Missään ei saa olla enää rauhassa. Ja annapas kun laitat matkaviestimäs kiinni, niin joo on etsintärevohkat ja poliisipartiot perässä. Kun luultiin, että sulle on sattunut jotain. Se ei sitten riittänyt, että matkapuhelimia kehitettiin sillain, että uusimmat mallit kutistu tulitikkurasian kokoisiksi. Puhelimiin tuli internetti ja joku vissiin tajusi, että niistä voi katsella pornoa. Sitten ne rupesi yhtäkkiä suurenemaan ja keksittiin älypuhelin. Se vasta saatanasta onkin. Porukka tuijottaa niitä ihmelaitteita, kun niissä olisi sisällään elämän tarkoitus. Appseja pitää olla ja erilaisia helvetin vitkuttimia. Enää ei riitä tekstiviestikään tai matopeli. Vaan informaatio saastaa puskee läpi niin monesta eri kanavasta, ettei perässä taho pysyä. Tuossa just missasin yhdet kekkerit, joita olin innolla odottanut. Ihmettelin, kun kutsua ei ollut tullut Messengeriin eikä WhatsAppiin. Viikon myöhässä löysin kutsun, joka oli tullut Instagramiin yksityisviestinä. Kuka vittu laittaa kutsun Instagramissa? No pystyin sitten kuitenkin juhlimaan nääkin kemut Instagramissa, kun siellä oli juhlista satakunta epäselvää lähikuvaa naamasta. Hashtag vittu mitä paskaa. Ai niin, onhan mulla puhelimessa off-nappi, eikä sitä älypuhelinta tarvitse olla. Olisikin tää niin helppoa, kyllä tarttee. Nykyään kaiken maailman viralliset paskat ja byrokratiat vaatii, että sulla on sovellus hallussas. Ja valitettavasti niitä sovelluksia ei saa hommattua ruutupaperivihkoon. Tai viimeistään omat kakarot vittuile, että homma on nyt se ja se, että sut saa kiinni, etkä on niin nolofaija. Ja sitten sä painat epähuomiossa paskalla ollessas vihreätä luuria, kun sun lapsi soittaa sulle videopuhelua. No ei sillä, on ne ennenkin mut vessassa nähnyt. Mut korpee silti. Ja muuraamisesta puheen ollen, ennen kuin pyhimmällä toimituksella sivistettiin itseään lukemalla alivia tai nakkenakuttajaa, niin nyt päivitetään Facebook-fiidiä, että nähtäis saliselfieitä tai päivityksiä ihanasta elämästä. Mä haluisin vaan kakata ja lukea rikoksista. Jos nyt hakemalla haetaan älypuhelimista jotain positiivista, on se, että enää ei tarvitse odotushuoneesta puhua ventovieraiden ihmisten kanssa. Kaikki on vaan niin saatanan tyytyväisiä, kun voi tuijotella oman henkilökohtaisen elämänsä keskipistettä. Ennen oli kaikki paremmin. Piste. Lähennä ajat.